Sitten kun otat siemeniä talteen omasta kasvattamasta chilistä, niin tässä on kyseessä lajike nimellä limon. Laitetaan lajikearvostelu siitä tuohon. Sinällä ei ole mitään väliä, että mikä se lajike on, koska kaikissa periaate on ihan sama, että miten niitä siemeniä otetaan talteen. Oikein säilytettynä siemenet säilyy monta vuotta, mutta ne pitää käsitellä ensinnä oikein, että ne sitten säilyy. Tärkeänä se, että chilin pitää olla kypsä. Jos otat raasta chilistä siemenet, niin ne ei lähde itämään, niin ehdottomasti pitää kypsästä chilistä ne siemenet ottaa. Eli ei nyt sen isompia, ihmeellisempiä kommervinkkejä tarvitse. Että siinä kun otat ne siemenet talteen, niin käytä alkuun vessapaperia. Sen ylimääräisen kosteuden siitä immee pois. Ja näitä nyt ei tarvi sen kummemmin. Se riittää, että ne ihan vaan tuohon paperille laittaa. Kun nämä on hivenen kosteita sitten alkuun. Sen jälkeen niin ei sinällään mitään muuta kuin nosta vaikka kaapin päälle tämä taitekaappiin. Tärkeimpänä se, että se on kuivassa paikassa. Ei ole mitään väliä sinällään, että onko valoisa vai ei, mutta se on tärkeimpänä, että se on kuiva. Anna niitten olla semmonen 3-4 päivää siellä ihan rauhassa kuivumassa. Ei niille mitään tarvitse tehdä, se vaan riittää, että ne on kuivassa paikkaa. Ja sen jälkeen, kun ne on pari-kolme päivää siellä kuivunut, niin voit sitten laittaa ne esimerkiksi semmoisen pieneen minikrippussin näköiseen pussiin. Sen jälkeen riittää se, että kunhan ne on kuivassa, niin ne kyllä säilyy sitten, niin kuin sanoin, niin vaikka useamman vuotta. Muista, että laitat tämmöisen pienen paperilapun ja nimiät, että mitä siemeniä sulla on, koska muuten et tuu muistamaan, että missä pussissa sulla oli mitäkin. Jos rupeat tekemään risteytyksiä, niin kätevä tapa merkitä se kukka, että minkä sä oot pölyttänyt, niin on ihan vaan tuommoinen lanka. Tuohon kukaan varten teet langan ja pikku solmu, älä vee sitä kirjalle, ettei se kukka vahingoitu, niin tuo avulla sä tiedät, että minkä kukaan sä oot sillä toisen kukaan siitä pölyllä sitten pölyttänyt. Koska jos et sä sitä kukkaa merkitte, niin et sä jatkosakkaan tuu muistamaan, että mikä se niistä 300 kukasta sitten oli se niin toisella siitä pölyllä pölytetty. Jos se kukka sitten putuaa pois, niin ei se tuosta johu, koska kukaan tämän hyvin useinkin putuaa pois sitten. Niin jos vaan epäonnistut siinä pölytyksessä, niin ei muuta kuin kokeile uudestaan ja teet uudet langat sitten siihen seuraavaan kukkaan. Chilit on itsepölytteisiä, eli kukasta löytyy sekä hede että emi, jolloin se nyt ei periaatteessa tarvi sitä varsinaista pölytystä, vaan se pystyy pölyttämään itse itsensä. Sitä kuitenkin pystyy pikkusen tehostamaan. Otat tops puikon ja nätisti pyörität tuolla kukassa sitä ja siirret toiseen kukkaan ja pyörittelet vähän lisää. Sillä pystyy tehostamaan sitä ja etenkin kun useammasta kukasta hyppii kukasta kukkaan, niin kuin sanotaan, niin se tehostuu entisestään sitten se pölytys. Tämä ei ole välttämätöntä, mutta tehostaa tosiaan sitä. Sama hoituu sillä, että jos pikkusen ravistelee näin sitä, niin se siitä pöly silloinkin varisee sinne. Ei ole tosiaan välttämätöntä, mutta sillä pystyy tehostamaan sitten sitä pölytystä. Ruukkukasvattajalle voi suositella tosi hyvin ihan vaan ämpäreitä. Juuritila on riittävä, kun ämpäri on 10 litraa. Ei maksa paljon mitään, sen 2 €. Muistat vaan sen, että teet reijät pohjiin, niin mahdollistaa se altakastelu alusta vaan alle. Reijät voi tehdä ihan hyvin vaikka puukolla, eli laitat tuohon vaan kiinni ja pikkusen painot ja lähdet tällainen pyörittää, niin aivan hyvin pystyy silläkin tekemään reikiä. Sellainen ongelma voi tulla, että ulkona varsinkin, jos kasvatat, niin musta ruukku niin lämpiää tosi paljon. Kun auringonvalo siihen paistaa, niin siihen on 2 ratkaisua. Joko otat valkoisia ruukkuja, tai sitten ihan vaan foliota. Ota foliota, kärset siihen ruukun ympärille, niin se heijastaa se auringonvalo sitten pois, ei ruukku lämpene liikaa.
muutama vinkki chilien tukemiseen. Tämmöisiä tukikeppejä pystyy ostamaan isojen markettien puutarhapuolelta, ne ei montaa euroa maksa. Nämä on hyviä silloin, kun sitä itse chilin runkua pitää tukia. Mutta tietenkään näillä ei pysty sitten niitä isoja oksia tukemaan. Niin yksi hyvä keino on tämmöinen narusysteemi. Elikkä naru tulee tuolta vaan oksan alta. Tänne ei sinällä ei sen kummempia solomuja tarvitse tehdä, se riittää, että se on tämmöinen lenkki tuolta alta. Kannattaa ostaa tämmöstä narua, mikä on pikkusen paksumpaa, koska semmoinen ihan ompelulanka ei käy. Se on liian kapiaa, koska sitten kun siihen pikkusen tulee painua, niin siinä käy niin, että se saattaa ihan oikeasti purreutua sinne itse oksaan kiinni ja pahimmillaan jopa katkaista sen, jos sillä on paljon painoa siinä. Nämä ei paljoa maksa, näitä kanssa on ihan rautapuolelta, mistä tahansa marketista, 25 metriä ei montaa euroa tuota maksa. Niin kunhan saat sen jonnekin ylös sitten tuettua. Jos sulla on tämmösiä, niin sä voit ihan tuonne putkiin laittaa. Pystyt sitten, totta kai teltasta, niin pystyt täältä pujottaa sen naru ympäri. Tai sitten ihan vaikka noihin tommosiin, mitä nämä nyt on, niin niihin pystyt ihan vaikka tämmöisillä koukkuilla laittaa kiinni sen, että saat sen narun toiseen päähän. Tietenkin jos sulla on puupaneeli katossa, niin ihan sinnekin, ihan mihin tahansa sä nyt sen lenkin saat, niin pystyt laittamaan sen narun kiinni. Tuota ei kannata tosiaan vettää mitenkään kirjalle. Sen oksan ei tarvi koko painolla levätä siinä, ettei käy nimenomaan niin, että se lähtisi purretumaan sen naru sinne itse oksaan. Että kunhan se sitä pikkusen ottaa painua pois, niin se riittää. Minä olen Chili Ile ja ei se polta pahasti.